Käyttääkö eversti viinaa kastikkeena? Herra Valsekka, No, mistä tällainen täysilasi johtuu? On pitänyt monasti kysyä. Minä kerron, kenraali, tsaarin armeijasta. Chevalier Cartissa tarjottiin talon puolesta ryyppyä aamiaisella ja 2 päivällisellä. Siksi otettiin lasi mahdollisimman täyteen. Se japanilainen kenraali motiveeraa aivan samoin kuin sinä siinä kirjoituksessa. Minä? Missä kirjoituksessa? Eihän minä ole kirjoittanut riviäkään 3 kuukauteen. Vaikka helppohan sinun on leukailla, kun käyt sotaa Tukholman oopperakellarissa. Kiitoksia. Millä sinä motiveeraat tuota sun hermostuneisuuttasi? Mitäs tykkäät, jos minä motiveeraan sinua vähän kuonoon? Ja kieltä eversti käyttää. Minä luulen, että everstin on syytä palata yksinkertaiseen päiväjärjestykseen. Siinä on sulla päiväjärjestystä. Kumpiko meistä on vanhempi, eversti? Mitä? Eversti seisoo asennossa, kun minä puhun. Kyllä, herra eversti. Tapelkaa, pojat, saatte tupakkaa. Aunuksen divisioonille on heti annettava siirtokäsky. Se on jo tehty. Ei ollut aika odottaa. 2 divisioonan siirtohan vaatii 10 junia. No Jumalan kiitos. Kyllä minun täytyy sanoa, että kenraali on tonttu. Tonttu? Tarkoitan trollkarl. Mitä se on suomeksi? No se kyllä on noita. Noita, aivan niin. Noita. Joo. Miksi meidän aina täytyy olla vastaamassa? No, kun tuli mentyä kadettikouluun. Sano hei hurraa, oi kallis Suomenmaa, paskareissu, mutta tuli pahan tehdyksi.